6. joulukuuta 2024 oli Alexander Stubbille varmasti jännittävä päivä. Hän isännöi ensimmäistä kertaa Suomen tasavallan 13. presidenttinä itsenäisyyspäivän vastaanottoa Helsingin presidentinlinnassa. Itsenäisyyspäivän vastaanotto on varmasti yksi presidentin näkyvimpiä tehtäviä, mutta kun juhlaisuudet ovat ohi ja arki jatkuu, mitä tehtäviä Suomen presidentti nykyään hoitaa ja kuinka paljon valtaa hänellä oikeasti on? Suomen itsenäistymisen aikoihin maan päämieheksi haluttiin nimenomaan vahvaa johtajaa. Kun oli ensin tehty päätös siitä, että maan johdossa on presidentti eikä kuningas, tarina toiseen kertaan, viranhaltijalle annettiin todella suuret valtuudet. Presidentin tehtäviin kuului käytännössä koko Suomen ulkopolitiikan ohjaaminen, pääministerin nimittäminen ja lakien vahvistaminen. Presidentti saattoi myös hajottaa hallituksen, hajottaa eduskunnan ja määrätä uudet vaalit sekä käyttää veto-oikeutta lakeihin. Hän myös nimitti korkeimman oikeuden tuomarit, korkeakoulujen kanslerit, läänien maaherrat, poliisiylijohtajan ja jopa luterilaisen kirkon piispat. Näillä valtaoikeuksilla on jopa pieni ihme, että Suomi on pysynyt suhteellisen vakaana maana poliittisesti. Kuitenkin tämän, kuten monen muunkin asian, lopulta muutti Kekkonen. Urho Kekkosen presidenttikausi ja sen vaikutukset Suomen politiikkaan ovat tietosanakirjan kokoisen analyysin mittaiset, mutta hyvin tiivistetysti. Vaikka Kekkonen olikin kansan keskuudessa suosittu koko 28-vuotisen presidenttikautensa ajan, poliittisesti häntä ja hänen toimiaan voidaan pitää jopa autoritäärisenä. Hän muun muassa hajotti eduskunnan kolmesti, käytti hyviä henkilösuhteitaan Neuvostoliiton johtoon hyödyksen sisäpolitiikassa ja painosti lehdistöä oman kuvansa säilyttämiseksi. Kekkosen erottua presidentin virasta vuonna 1981 hänen seuraajansa Mauno Koivisto rajoitti huomattavasti valtaoikeuksiensa käyttöä. Uudet perustuslait vuosina 1991, 2000 ja 2012 tekivät presidentin virasta huomattavasti heikomman ja siirsivät valtaa eduskunnalle ja valtioneuvostolle. Mitä tasavallan presidentti siis tänä päivänä tekee? Tasavallan presidentin tärkein tehtävä on johtaa Suomen ulkopolitiikkaa yhdessä valtioneuvoston kanssa. Selvyyden vuoksi mainittakoon, että valtioneuvosto koostuu eduskunnan valitsemasta pääministeristä ja muista ministereistä. Sana hallitus viittaa presidenttiin ja valtioneuvostoon yhdessä. Presidentti vastaanottaa muita valtionjohtajia, tekee valtionvierailuja, päättää Suomen suurlähettiläistä ja päättää yleistasolla Suomen diplomaattisesta linjasta. Suuret päätökset ulkopolitiikasta hän tekee yhdessä valtioneuvoston kanssa. Presidentti myös päättää sodasta ja rauhasta, tosin onneksi vain eduskunnan suostumuksella, ja on puolustusvoimien nimellinen ylipäällikkö. Siksi hän myös edustaa Suomea Naton kokouksissa. Kotimaan politiikassa presidentin rooli on puolestaan yllättävänkin rajallinen. Esimerkiksi lakien säätämiseen presidentti ei osallistu suoraan ollenkaan, vaikka onkin valtioneuvoston ja eduskunnan kanssa tiiviisti yhteistyössä. Sen sijaan uusi laki vaatii presidentin allekirjoituksen 3 kuukauden sisällä eduskunnan äänestyksestä ennen kuin se voi astua voimaan. Tässä vaiheessa presidentti voi jättää lain allekirjoittamatta tai pyytää mielipiteen korkeimmalta oikeudelta. Jos presidentti ei allekirjoita lakia, se palautuu eduskunnalle. Eduskunnan pitää sitten äänestää laista uudelleen, ja tullessaan hyväksytyksi laki tulee voimaan ilman presidentin allekirjoitusta. Tämän oikeuden käyttäminen on nykypolitiikassa hyvin harvinaista. Tarja Halonen käytti sitä kaudellaan 2 ja Sauli Niinistö ei kertaakaan. Kuitenkin suurin osa presidentin vallasta on nimellistä. Presidentti voi esimerkiksi hajottaa eduskunnan tai erottaa hallituksen, mutta vain jos hallitus tätä erikseen pyytää. Hän myös nimittää hallituksen ja pääministerin, mutta vain eduskunnan päätöksen jälkeen. Presidentti myös nimittää muun muassa valtakunnansyyttäjän, Ahvenanmaan maaherran, korkeimman oikeuden tuomarit sekä Kelan ja Suomen Pankin johtajat, mutta käytännössä vain asianomaisten elinten suosituksesta. Yksi mielenkiintoisimmista vallan jäänteistä presidentillä on rikoksen tuomiosta armahtaminen. Kun oikeuslaitos on antanut rikoksesta tuomion henkilölle, yhteisölle tai vaikka yritykselle,
tuomio on saanut lainvoiman ja rikoksesta tuomittu on sitä presidentiltä erikseen anonut, voi presidentti armahtaa tuomion saajan rangaistuksen seurauksista kokonaan tai osittain. Hän ei siis armahduksella poista rikosta rikosrekisteristä, mutta voi vapauttaa rikoksista tuomitun vankeusrangaistuksesta tai sakkotuomiosta, tai esimerkiksi palauttaa henkilön sotilasarvon. Ennen tätä presidentin on kuitenkin haettava korkeimman oikeuden kanta armahdukseen. Armahdusoikeuden käytössä on ollut presidenttien välillä merkittäviä eroja. Jos taas vertaamme Halosta ja Niinistöä, Halonen armahti keskimäärin parisenkymmentä henkilöä vuodessa, erityisesti aseista kieltäytyjiä. Niinistö käytti oikeuttaan enimmillään vain 5 vuodessa, useina vuosina ei kertaakaan. Presidentin valta ei kuitenkaan rajoitu laissa määrittyihin tehtäviin. Presidentin viran arvostus on Suomessa korkea, joten presidentti koetaan eräänlaisena moraalisena johtajana. Presidentti voi sanoillaan ja teoillaan ohjata poliittista vaikuttamista epäsuorasti, voi kutsuillaan presidentin itseänsypävän juhliin ja arvomerkeillä osoittaa arvostusta tiettyihin suuntiin, ja presidentin uuden vuoden puheen katsoa usein yli 1 miljoona suomalaista. Myös presidentin tekemät vierailut ja puheet erilaisissa tilaisuuksissa ja tapahtumissa voivat antaa niille arvovaltaa ja tuoda sitten niitä paremmin julkisuuteen. Vaikka presidentti voi myös osoittaa tukensa omalle puolueelleen, vakiintuneen tavan mukaan presidentti eroaa puolueestaan astuessaan virkaansa. Näin hän voi paremmin edustaa koko kansaa ja toimia puoluepolitiikan ulkopuolella. Vaikka presidentin valta onkin siis melko rajattua, täysin seremoniallinen hänen roolinsa ei kuitenkaan ole. Vaikka on heitäkin, jotka kaipaavat voimakasta ja autoritääristä johtajaa, on presidentin rajoitettu valta luultavimmin se, jota Suomen kansa eniten toivoo.